O azar. Eat fish. That's awesome. Nio ei lopu koskaan. Ei se on niin juttu. Vaikuttaa hyvältä. Hyvin torjuttu niinku katanaan tämmöstä jäätävää moukaria vastaan. Ja myös hyvin vielä tota staminaa näköjään nää. Pitää olla ehkä jotain vähän kompaktimpaa asetta tähän näille huudeille. Viimeksi näki kuinka hyvin se päättyi, kun kaikki mun leveet iskut osui jokin seinään tai jokin vastaamaan. This time it's for reals. Avoimempiin tiloihin, missä voisit toteuttaa itseänsä, niin siinä voisi olla hyvä tää keihäs. Mä en sitten unohdin kokonaan, miten pelata tuon. Kiipuus puuttuu ihan ouch, totaalisesti. Mä olin itse kuollut. Jees. Se on ainoa mitä mä oon kokeillut tuon. Tuplakatanat.
Horagaisella. Dual katana, mitä se on vaan. Jai muvee taas. Roundhouse kick. No. Toi pitää jossain vaiheessa ottaa, toi näyttää niin humoristiselta. Tosin tuntien tämän pelin, niin ne todennäköisesti vaan vetää jonkun kombon siihen väliin, että sä imet kaikki ne iskut siitä komposta sillä aikaa, kun sä juokset niitä päin ihan täysin. Dead. Tulee vaan tyyppi. Niin, tai sitten juoksit jostain lähimmältä vuoroa taas, se on tietysti toinen vaihto. Se on paljon loogisempi vaihtoehto kyllä. Joo, huomasin itse asiassa, mä ajattelin, että mä olin jo hoitanut sen asian, mutta ilmeisesti mä en ollut hoitanut sitä asiaa. Pitää palata astialle tästä streamin jälkeen. Se on hyvä, ettei saa näyttää niinku videota Suomessa, mikä on niinku pelkästään suomalaisille ainoastaan suomalaiselle yleisölle tehty. Ja sitä ei saa näyttää Suomessa. What the fuck? Miten mä en suomannut noin viimeksi? Hostile behavior kävi huonosti. Onks toi sit hostile behavior ja mone? Mun mielestä kyllä hirveen hostaili ei ollut, mutta... Get shot, dummy. Se oli mun ensimmäinen reaktio kans. Lol, apua. Fuck is this shit? Ilmeisesti se ei tykännyt siitä, että mä olen liian kohtelias. Yksi hetki kuoli sen takia, että se oli hostile behavioria, niin...
Jotenkin sit suuttu mulle siitä, kun mä olin super cool. Tyhmä seinämonsteri. Ah niin, tää on vaan niin, tää on tää, mikä oli täältä yläpuolelta. Sitten tuolla oli se meistä, mihin mä kuolin viime pari kertaa. Ilmeisesti mikään ei riitä. Kunnon seinämonsteri, mikään ei riitä. Tää on kyllä mennyt niin paskasti, mulla ei yhtäkään eliksiiri eikä mitään. Sama pasanko käydä taas. Nollaamassa tilanne ja koottaa paremmin seuraavalla kerralla. Mä tiedän about jo suurin piirtein mihin mä oon menossa. Mulla viimeiskin meni sinne oikeaan suuntaan, mutta sitten mä tyylikkäästi tähän mä niin vaan tungin itteni vihollisten viereen. Nurkapeisas yokai spirit from Japanese folklore. It manifests as a wall that impedes or mysterious walking travels at night. Trying to go around this futile as it extends itself forever, knocking on the lower left part of the wall makes it disappear. Well, okay then. Ei sinänsä, että Japani niinku loressa ei olisi tommosia mystisiä kavereita, mutta enpähän tiennyt Nurikabeesta. Japanissa on hyvin paljon häiriintynyttä lorea. Tuo on aina yhtä kivaa. Aina yhtä kivaa ainakin. Pari kertaa. Ehkä jossain vaiheessa, mutta tämä Team Ninjalla on vähän huono toi track recordin juurassa niitä pelejä PC:llä. Voi olla, jos tahtoo lähteä Nion mahtavaan maailmaan, niin siinä vaiheessa pitää kyllä hommata se PS4. No ei kato, kohtahan tulee kato uutta PS4. Ja tää sit kato Neolla toimii. Neolla. Mitään parempaa siinä vaiheessa. Kyllä, koe Tecmo. Kyllähän ne on koe Tecmo. Kyllähän, eikö tää ole Tokou Shibaru Basa Production? Kyllähän ne on julkaissut kaikki niitä Nobunagas Ambition pelejäkin PClle, ja sit ihan mahdoton. Kaukaa haettu ehkä. No kyllä perseestä noi tekee tosi paljon lämää vaan sillä, että ne tulee raivolla läpi. En muista, oliks just Nobunagas Ambitionit, mitkä on tullut PClle, mut jotain niitä semmosia 3R-strategiapelejä oli mun mielestä tullut kyllä PClle samoilta kavereilta. Tällä hetkellä ainakin pelkästään PS4. Tää pitää strategista etäisyyttä, sen takia mulla on tää GGS.
tarvi mennä ollenkaan, voin mennä tästä vaan ohi. Kaikki ohi. On tosi paska hyökätä alamäkeä. Jos mä oletan, että sä asetto korsaan, ei oo ihan meikäläisen juttu noin autopelit. I don't really give a fuck. Eli en. Mä tiedän, pikkulinnut on laulunut, että Jason on pelannut asettokorsaa, ja me todennäköisesti tehdään video siitä. What happened? Tulee paljon counter-hittejä. Tuntuu, että kaikki mitä ne on tekee counter-rojalla. Varmaan shortcutti joo, mutta mä näkee, että 100% varmaan shortcutti mistä mihin. Murano Yarodomo mina saratsimattara. Son tsugi kusso mukatsuku oyogu mo tsukidashite yaruka. Well, okay then. Mikähän se selvii taas siinä vaiheessa, kun mä kuolen seuraavan kerran ja pitää mennä sinne alkuun. Ehkä siinä on jonkinnäköinen shortcut siitä, että tarvii metää tätä samaa. Mä olisin viimeksi mennyt tähän samaan, eikö tuolla oli joku jätkä tuo? Muistelisin vaan näin. Vituttaako nämä minä? Jostain tuolta, joo niin tuli, mä juoksin ton tosiaan kimppuus, tää tuli täältä. Ja sit mä tipun alas tosta. Eikä suostuis kuolemaan. Ja vedi sitten kaikki pikkureettejä. Just sen takia, että joku voi tulla jostain nurkan takaa yhtäkkiä. Potkii mut alas sieltä. Nyt mä kelaan koko ajan, että tulee jostain joku seinähirviö yhtäkkiä tuijottaa mua taas. Sit se suuttuu mulle siitä, että mä en ole tarpeeksi kohtelija. Liiskaa, mutta niin jonnekin. You dicks. Pitää kato olla aseita, mistä valita, kun eihän sitä voi samurai lähteä sotaan ihan niinku tyhjin käsin. Sitähän seuraa mitään hyvää. Mites tää meidän armoritilanne tällä hetkellä? Oliks meidän jotain uutta armoria, mikä vaatii sitten taas uusia skillsejä? Jos haluais maksimoida tän kärsimyksen taas. Tohon riittääkö pointsit? Ei toi
enää läskäyt siisti. Passion jo menee taas ihan päin sanoa kuin mitä. Toi Herodo vaatis 8 strengthia. Se on kyllä statseja, tää on niinku huono. Veteraani Dou. Tää on kaiken järjen mukaan parempi ihan niin. Pelkästään sillä, että siitä tulee enemmän attribuutteja sun muuta. Mä melkein väittäisin, että kaikki nää niinku mitä. Damage miinus 51, fuck that. Miks mä semmosia halusin? Katsotaan vaan. Okue tai brawler. Ainakin tiputtaa tätä mun weightia huomattavasti. Ehkä mä voisin taas jossain alas päässä siihen ei-läskirollialueelle. Parempi kysymys on, minkä takia mä oisin ajamassa siellä lihamukia. Mä en edes hirveesti tykkää autopeleistä, niin miksi mä menisin vetämään jotain super HC autoliigaa. Mä katsoin vähän aikaa sitä striimiä, että mä olin silleen, että joo, näin jätkät ottaa tän aika tosissaan. Good for you. Että mä laitoin sen kiinni. E-sports, joo. Tää on bodin kymppiin, se on semmonen pyöreä tasaluku tälle mun valitsemalleni keihäslinjalle. Yes. Joukai bileet taas. Stamina, please. Not today. Ei se huono asia, en mä sitä väitä. Saa vetää niinku innoissaan ja tosissaan sitä, mutta niinku mä en vaan ymmärrä. Varsinkin jos se pelaa niinku jotain realistisempaa autopeliä, niinku jotain iRacingia, niin se on okei. Okay. Tää vaikuttaa tosi hyvältä. Nähdään sitten tuo joku haista paska archerikin. Koitetaan ampua mua sit niinku maan läpi. Vaikuttaa aina hyvältä. On vähän sama kuin tulis Dark Souls johonkin, mitä on tosi paljon ghosteja siellä maassa. No, pahimmassa tapauksessa mulla on paniikkinappula löytyy. Jos sikseen tulee. Ja pommeja. Taas tommonen. Miten on mahdollista? Menin tohon. Yeah.
sattuu. Ei näin, ei näin, ei näin, ei näin, ei näin, ei näin. Meni taas ihan sika huonosti se tappelu, mutta I'll take it. Koska noin ei tarvi onneksi tappaa mut kerran. Eikä tarvinnut laittaa edes paniikkinappulaa päälle. Positiivista. Sitten mä varmaan kuolen tämmösen sitten. Taas kuuluu jossain lepakot. Lepakot koittaa tehdä jotain yllätyshyökkäyksiä. Ehäs. Small antidote. That's bad. Mä tiedän nyt, että aikoo saman tien kräplätä sieltä. Missä on lepakoita? Tää meni hyvin. Tää. Mä oon nyt niinku vähän tutkalla tästä, mitä on rakennettu tää meistä. Tää on periaatteessa shortcut-meeninkiä varten, että se tahtoo tosta ohi päätä suoraan tonne alas. Varsinkin nyt se joukaa on tapettu tosta näin. Tässä voisi kipata tyylikkäästi. 500. Voisi käyttää joku itemi, missä mä saan buddha-sieluja. Sain omnioita. Tästä yksi. Tästä kaksi ninja-pointtia. Sieltä on siistejä spearskillejä, mitä mä voisin vielä haluta. Ah, niin tuo twirli. Toinen.
Voisi olla hyvä, että mä ikinä käyttäisin loustansa. Jossain vaiheessa uskaltaa ruveta taas parryymaan porukkaa. I stands only while guarding. Superpäivitetyt magibashit. Ja water. Veikkaan, että tulee jossain vaiheessa menee huonosti, että jos mä avaan ton firingin tosta noin ja windingin, niin tulee tarpeen mukaan vaihtaa tota talismaniin. Nyt jos sieltä tuleekin seuraavaksi joku sisäinen kala hyökkää mun kimppuun, niin... Niin mä unohdin taas aktivoida ne jutsut. Toi hyvä, mä päivittelen niitä jutsuja, mutta sit mä oon kuitenkin ne jämäversiot käytössä. Hyvä yritys. Jos laittaa spirittiin, niin aukeisko bonanit? What? Niin, siis spirittiin, niin sais ton tota... Health recoveryn saas joo, tosta isomatesta. On myöhäistä nyt. Laitetaan magipassi kolmonen kuitenkin. Ja... Koska mä en tiedä mitä tulee vastaan, niin laitetaan se paras sitten. Saanko mä saa kauhean noin molemmat nyt sitten, jos mulla on kerta... Joo, saan 8 magipassi. Nice! Voi kylvää kaltroppeja vielä enemmän. Aika kaukana toi triggeri. Vähän vaikuttaa, että tässä pelissä on kyllä jotain niinku seiniäkin, mistä pääsee läpi, koska
se layoutti vaikuttaa vähän semmoselta. Ellei mun pitäisi jostain mysteistä päästä tonne ylemmäs. Fuck you. Kaikki ohi, nice. Nyt on voittaja fiilis. Pitää käydä tähän tutkimassa täältä näin. Divide and conquer, motherfuckers. Mitä on missä tonne mennään? Sitä mä tästä enimmäkseen just ihmettelen. Koska on kaikki pitäisi kaikki eri mukaan olla jostain siitä alkuholleilta. Tää on hirveesti muita vaihtoehtoja. Ellei sit oo tuolla lepakkoluolassa joku, pitää hypätä jotenkin alas jonnekin. Voit tehdä noin lepakolle mitään. Okei, nyt pystyy ainakin aktivoimaan. Se muuta. Tää ei ollut, toi ei ollut kyllä tuolta, koska toi oli se, mikä oli se ulkopuolella. Se reitti. Äsken täältä nyt sit niinku eteenpäin. Lepakkobileet ja archeribileet. Niin, täältä ei päässy enää eteenpäin. Tuolla oli kuolema. Can confirm. Tipui sinne viime striimissä. Täällä ei oo kyllä niinku mitään. I am confused. Niinköhän sitten. Eikä asia auta muuta kuin mennään eteenpäin. Tuli luikku takas alle. Shortcutti vai? Mistä tietenkin mun tuntuu, että toi jossain vaiheessa joku silta pettää mua tai mun insta kuolee. Joukaa jotenkin tiputettua tää on näin tuskin. Miten niin lähellä?
Ei ees ollu lähellä. Lepakot meinas kuusta mummuroihin oikein huolella äsken. Bats, my only weakness. Not the bats. Ugh. Tämmöset meistä olisi ikinä seuraa mitään hyvää. Liikaa avoimia paikkoja. It's you! Motherfucker. Vieläkö se heittelee sen? Ei se edes kuollu. Kato, tosta ois päässy siihen, tohon niinku tähän näin. Oh god! Cause that's like totally fair and shit. Kirjaimellisesti tuli paniikkinappula, tuli hyötykäyttöön. Toinenkin. Ai niin, mutta toi oli varmaan se mikä oli siellä alhaalla ihan niin selkeästi. Jos toi on ainoa mikä tää nyt tulee, niin pystyn yhden tommosen hoitaan. Tai sitten. Kävelet niin. Kuollu, jos mä olisin mennyt liian lähelle tuota noin. Jos vahingossa onnistuu kolauttaa mua sen, se olisi varmaan henki pois saman tien. Jos mun spekulaatio pitää paikkansa, että olisi joukaa sieltä ylhäältä. Ja on tosi mystistä, miten se olisi yhtäkkiä aktivoinut itsensä sieltä, niin... Ehkä mun pitää käydä tsiikaa se tilanne sit vielä. Mä veikkaan, että se ei ollut kyllä se. Siinä olisi mitään järkeä, mieltä se aktivoituisi niin kaukaa. Why would you do that? Why would you do that? Ihan hyvä yllätys kyllä.
Ei ollut. Ei ollut, ei. Se oli joku surprise-joukaa ja sitten niinku... Pitäisikö mun vaan pakittaa tuota käytävää pitkin alaspäin ja pikkuhiljaa mennä siitä, kun se on turvallisempaa kuin heilun hengäntä sylhäällä. Kilometri wind up liikkeeseen. Kamera. Missä lähellä on shrine? Siellä alhaalla vai? Vai täällä vai tuolla vai missä vai? Ei mun nyt sinänsä mikään hätää on vielä muu, kun kolme eliksiiriäkin pelatossa. Ja miettii, että tullut lepakoit muuten. Mä en chiikannut lepakkotilannetta tossa äsken. Se olisi voinut käydä tosi hassusti. Yhtäkkiä tullut taas. Batman hyökkäys, että olisi tippunut suoraan tuonne. Kaikki pitää tutkia. Kaikki nurkat pitää tyhjentää. Ylhäällä. Mä tulin sieltä shrineilta. Eikä sen toista shrinea olisi niinku... Sen lisäksi. Mikään shrine hetän. Is that shit? Eikö saa sulla koulut tyttö puku päällä? Minun on pakko tappaa. With extreme prejudice. Mitä ne tekee? Aina mä veikkaan, että hyppää niinku niskaan ja syö sut. Se vähän vaikuttikin siltä. Näistä tämmöset pienet demonit on super ahdistavia. Miks mä edes menin tänne? Voin kuvitella kyllä. Eiks mä nyt mukaan aika hyvin tyhjentänyt yläkerran kuitenkin tuolta? Enemmän tai vähemmän. Ellei, niin, no sit toi on, niin toi on sit oma reitti. Toi ei ollutkaan sit se, mitä mä kuvittelin. Suojien läpi.
Skeleton Warriors. Your item box is full. No. No. Näyttää, että tiputtaa joku miljoona kamaa samaan aikaan. Eikä tää peli oikeesti vaadi mua platformaamaan täällä. Tätä niin ei oo suunniteltu Platform Kingista tätä peliä. Skills. Okei. Voin nollata Omnios-pellit, jos on käyttänyt ne kaikki. Liemästi kuumottava toi harakiri, mikä kantaa mukana toi. Mun piti mennä siihen niinku lähelle kattoo sitä tilannetta, mut... Tää nyt sit ilmeisesti päätti vähän liukastua siitä. Oi, elämän karut kävyt, mä oon taas täällä. Dark Soulsissakin tosi mystisissä paikoissa itemeitä, mutta tiedätkö mitä Dark Souls voi tehdä, mitä tässä ei voi tehdä? Hypätä! Mä olen täysin sinut Dark Souls hyppimisen kanssa, mä en oo sinut Nioh hyppimisen kanssa. Sen takia mä en tykkää siitä ajatuksesta. Jos en ole nyt ihan 100% mokaattu tänään, niin mun pitäis päästä sinne pohjalle hakeen. Ne mun sielut kuitenkin. What the fuck? Miks toi on tullut takas? Miks mä menin taas näihin samoihin lepakoihin? What is this bullshit? Eikö tosta ollu niinku normijoukai? What? What? Lisääntyä luonnonvara ilmeisesti nää kaverit.
ilmeisesti tää peli nyt olettaa, että mä oon sen verran kova jätkä, että mun pitäis pystyä tappamaan näitä. Ihan niinku ammatiksi. Tiedetään. Mä luulin hoitaneen sen tekijänoikeushomman siitä quadrilateral kaupoista, mutta... Ilmeisesti niin. Se sisältää ainakin 30 sekuntia musiikkia, minkä takia sitä ei saa näyttää Suomessa. Great job. Ai niin, tietysti onko tää joku Dark Souls-mekaniikka, niin mun torso on siellä ylhäällä, eikä täällä alhaalla. Fuck me. Well, obviously. Ihan aivan liian rauhallinen musiikki tällä meininkillä, mitä täällä on niin tämmönen kuumattava luola ja mörkölle ja meininkiä. Se oli hyvä, että mä latasin ne kaikki mun buddha-sielut sinne yhteen ruumiiseen. Hajate Evil Crusher. Hyvältä se maistuu. Tää on erittäin niinku muuten Souls-mainen tapaus, mutta sitten jossain mielessä taas ei, että siinä on vähän erojakin. Tää on ihan jees. Tykkään. Mä olin aika varma, että mä tuun hommaamaan tän joka tapauksessa tän pelin, mut niinku... Tää... Beta kautta demo on kyllä vaan niinku... tehnyt sen selvemmäksi, joo, kyllä tää on niinku... selkeitä pässinlihaa. Tää hommat. No, kyllä tässä on niinku paljon systeemeitä, mitä pitää opetella tietysti. Tähän suoraan voi vaan Dark Souls-housut päällä istua tähän näin ja luulla pärjäävänsä, vaan pitää niinku tietää nää Nion omat mekaniikat.
ja soveltaa niitä sitten. Sen lisäksi. Ei sitä kyllä haittaa oo, jos on niinku semmoista Dark Souls tai Souls-peli kautta Bloodborne pohjaa, kun tulee tähän. Fucking guy. Mä menen tonne silloin, kun se on tästä alhaalla. Se ei agroonu muun suoraan. Ehkä se ei agroonu muun ollenkaan nyt. Toivottavasti tietää, että se kustannas mulle joku 18 000 buddha-sielua. Jäisikö mun niinku rollata tosta tonne noin? Joo. Tommonen hämärä pyrähdys. Versus Paralysis versus Jokairilla. Versus Faja! Kiva kertaa kaikennäköisiä skillejä, mitä mä todennäköisesti tuu ikinä käyttämään. Mikäs se shrine-tilanne oli? Tähän tulee nyt taas noita isoja joukkoja. Täällä on nyt vammaisia pommiheittäjiä. Sieltä ylhäältä ennen joukaita. Nyt varmaan se joukai, mikä on siinä selkä tänne päin. Okay. Alrighty then. I got splattered. Splattered.
Okei, eli jos... Noitten tikkaiden päällä on se shrine. Just se tikkaa, mihin ei pääse, koska ne on tämmöstä vammasta tikkaa. En osaa sanoa, mä tää on ensimmäinen Nio-peta, mitä mä pelasin, että mä missasin sen ensimmäisen petan kokonaan. Pelailin ja striimailin muita pelejä, että mä olin silleen, että hei, ne ai niin! Tää striimata Nioja. Mä havahduin, se oli liian myöhäistä, se oli loppuja. Mä oon ihan niinku siis, että nää pyörivät käytävät on saanut mun niinku sisäisen tutkan ihan sekaisin, kun mä en oo ihan messissä tässä, niin miten tää on rakennettu tää mielestä. Niinku jostain täältä hypätä alas. Vai ton takaa vai... Vai täältä vai... Varmaan täältä. Sitten se paniikis juos alas sieltä. Näis. Skeleton on vastuus spooked. Koita vetää semmos kunnon quality buildia, mikä ei oo missään lajissa hyvä, mutta pystyy tekemään vähän kaiken näköistä. Tää on varmaan shortcut sitten. Mä olin hahmottanut tää ihan niinku väärin tämmöstä. Omassa päässäni siis. No, eihän sitä mikään edes pelaku. PS4 Slim julkaistaan virallisesti, niin... Alkuperäisten hinnat tippuu, porukka laittaa niitä jokin huutopisen nettiin tai vastaavaa, niin sieltähän voit sit katso skorata halvalla leikka neloseen ja oot valmis henkisesti Nion pelaamiseen, kun se tulee. Onkin varmaan antidootin vois varmaan laittaa johonkin ikanappulaan, että se vois paniikista aina vetää sieltä sitten. Mä katso pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa rupee niinku tulee kaikki nää niinku semmoset tarvittavat asiat pikkuhiljaa ilmi teolta sieltä noin. Vieläkään tiedä mitä noi tekee, mut mä en kyllä välttämättä halukkaan tietää mitä tekee.
Kuulostaa pahalta joku luutti lisardi. The fuck is this shit? The fuck just shot me? Hello. Hyvin trakätty. Hyvin trakätty, hermanne. Siitä mun puhutin sitä naamaa. Fuck! Taas pieni keskittymisen hermaantuminen, niin kaikki menee ihan päin persettä. Varmaan noin ihme summonoitavat joukot, mitkä ei tuu takas tämmöset tapat, niin mut sit on semmonen valmiiks pyöriskelee ympyrää täällä näin. Niin on sit uusiutuvaa sorttia. Niin, jäähän sille varmaan 5% HP:ta, et... Pikkukaveri aktivoitu. What is your deal? Stop it. Spooked. Ai se hyppäs niitten yli. What the fuck? Fair. Totally fair. Everything is fine, everything is amazing. Climb, you fool! Mä venaan semi-innoissani sitä F15.
testasin sitä demoa silloin. Se on, siinä on vähän semmoista Xenogears kautta Xenoblade-meeninkiä. Niin ainakin hyvää vaihtelua. Final Fantasy. Vaihtoiko toi niinku paikkaa semmosen ison möllin kanssa vai muuttuuko se semmoksi isoksi mölliksi? For lulz. Onks toi nyt sit se Lootikoblini? Elämä. Sinne mä en mä sitä halunnutkaan. En ollut valmis. Tuo on nyt sit niinku toinen tommonen. Kiva. Ja kun ei saa tarpeeksi duunia tapella yhtä tommosta vastaan. Why not two? Siis käy. That's fine. Totally fine. Mä ajattelin, että menen tosiaan loppuun asti taas yleensä vastaan tommosena sitten. Toki käy, jos se haluaa muuttua niinku itsekseen. Huonommaksi vihollisiksi, niin I take it. Se ei ole uusiutuva kaveri. Tai siis se on uusiutuva kaveri. Uksi eliksiiri. Joku taas heittelee mua ja vaan tuli pallolta. Tässä tossakin on tommonen iso kaveri. Tuolta asti. Joo, se pidempi kantama. Tätä mieltä mä asun snipe-pantista. Motherfucker. Siinä just nimenomaan ei pitänyt pullaa teitä molempia. Mä oon vaan toisen teistä. Yeah.
hyvä strategia. Se tulee kompakki vielä. Eliksiirit on noussut suhtan tällaisessa linjassa. Ja... sitten olisi vielä näitä isoja paskia siinä. Be very, very quiet. Varmaan ihan välttämättä olisi pakko tappaa näitä molempia. Finish. Not Swedish. Check out my amazing strats. Aika hyvä pyöriä vaan tommoista pienen systeemien ympärillä. Pystyy aika hyvin pitämään sitä etäisyyttä noin. Tuo joku toinen archeri. Varmaan. Mä veikkaan, että mun pitää mennä tuolta kautta sit sinne. Uksi vielä. Uksi vielä ja sitten asu. Joskus nuo heittelee noita kiviä ihan mihin sattuu. Välillä ne on semmosia niinku supersnipereita niiden kanssa. Miksei se stunnaantunut? Sillä on kii ihan minimissä. Se on melkein mun motto, että miksi pelata reilusti, kun mulla on pelata tälleen epäreilusti. Sitten korvasin taas piilistelen liikaa. Mä sanoin, mä rupesin taas fiilistelee liikaa. Jos saa niinku... näin pienestä kiinni. Täältä mä juoksen vaan noita kaikkia ohi. Melkein kaikkia. Sitten mä jääksin katsella niitä enää. Ei ne kuitenkaan loputtomasti seuraa muista. And that's why you don't try to run through those guys. No, tulipahan sekin nyt sit kokeiltu.
Ehkä mä voin juosta kuitenkin suuremman osan niitä. En välttämättä ihan kaikkien niitä. Pitää vetää semmonen pikainen jarrutus tossa noin ja sitten kääntyy. Tää mun ehkä tappaa se pikkupaskeen siinä matkalla. Fuck this guy! Fuck this guy! Jos mä otan ton mun sielun tosta noin. Vähän chicken jai vaan tulla. Houkuttelen sen pois tosta. Then I'm gone. Like the wind. Vitun lepako, saatana. Fuck you. Tää rupee vaikuttaa joltain niinku bossin mestalta aika pitkälti. Pitäisikö mun tää strateginen vetäytyminen vielä laittaa tää leveliä? Sit tulla takas. Äkkiähän tonne juoksee takas uudestaan. It's fine, it's fine. Vois myydä suurimman osan tosta paskastakin saman tien pois. Mitä mä käytän eniten? Mä tehän selkeesti enemmän tota ninjutsuu kuin magickiä. Periaatteessa vois vetää dexterityä vähän. Se vaikuttikin ihan niinku bossista, että se oli ihan selkeä bossi, että mitään niinku mystistä. Kaikki vaan turha paska pois. Varmaan myy jotain oikeesti hyvää kamaakin. En jaksa stressata siitä. Mä oon kuitenkin tää beta. It's fine. Joo, eikö tää vielä ole ladattavissa kuitenkin jonkun aikaa? Siinä oli vähän offeringia teille. Ei, kyllä toihan se beta demo vielä, että
En oo kuitenkaan niin kova jätkä, että tuota tiimi niin joo, että... Have you combined your weapons and armor yet? No. I haven't. Should I? I don't know. I have no idea how to play this game, so... I'm just totally winging it. Zero idea of what I'm doing. Or why. Or when. Shia LeBeouf method. Just do it. Kinda too late now, isn't it? If I'm supposed to combine shit. Combine armors, combine weapons. Meh. It's fine. Not going to get super annoying if I have to repeat this boss 1,000 times. Balls! Se meni hyvin. Ehkä kannattais buffata toi ase ennen kuin menee tohon ite systeemiin. Torjuu.
taas hyvin ajatettu hiilaus. Taas hyvin ajatettu hiilaus. Se vetää taas Nina Williams tekkien kompoitaan. Se on vähän turha rage. Kaikki hiilaukset menee vituiksi. On saa väistettyä, jos vaan ajoittaa se oikein. Fuck! Ei se nyt mikään mahdoton bossi ole, jos vaan niinku saa noi dashit vedetty oikein se aika, että pystyt väistämään ne sen kaukohyökkäykset siitä. Niin. Mut sit mä en taas tiedä, mitä se tekee siinä seuraavassa moodissa, niin it's going to be a surprise. It's going to be a miracle. Varmaan vielä mikä tarkoittaa mitäkin, kun se rupee tekee noit sen moveen. Se tulee just loppuun, niin se pitää väistää. Vaikeita. Se on sentään niinku tilaa suorittaa toisin kuin siinä toisessa bossissa. Se on niin ahdas se mesto. Sekä mä voisin ampua sitä vastapalloa silloin, kun se lentää sinne ylös nopeesti. Minkä teit? Mihin pyörähdykseen? Häh.
Windmill varmaan otsi pyöryytään. Mitä siistiä. Tohon, niin tohon pyöräilykseen. That's fair. Väärä. Mun piti hiilata, eikä... That probably couldn't have gone any worse. Tää ei valitettavasti oo Fedori mikään sun hentai-peli, että se ei voi vaan panna kaikkeen. Kaikki ei voi ratkaista Fedori panemalla. Sä et voi mennä lepakkoleidin kanssa treffeille ja sitten... ...pannasta. Ainakin mä veikkaan, en mä tiedä. Ehkä tässä koko pelissä voit mennä treffeille tämän kanssa. No Geralt on eri asia. Geralt ois pannut tota aikoin sitten. Mut Geralt on myös kovempi jätkä kuin William. Anna mun hiilata nyt ees kerran. Let me heal, you can't bag! Vittu, kun mä en osaa erottaa tota ja sitä tätä vielä. Nähän sulla tosta varmaan milloin saako tehdä kummankin. Ei se mikään mahdoton oo. Jos vaan saisi kunnon... Jos se ei tekisi niitä pyörähdyksiä silloin, kun mä kuvittelen, että sä koteas sen Nina Williams-kompoja. Päinvastoin. Jos mä niinku saisin sen kohdilleen, niin... Se olisi ensimmäinen toi kohtaus ainakin ihan easy.
Aa, mä olin just dashaamas pois tosta noin. Mä muistin, että se tulee sit saatana kräpiseen. Hyvin trakattis. Väistin väärään suuntaan. Se hiilaakin vielä tosta. That's fair. Eli toi on sit ehkä paskin idea, mitä sä voit tehdä, on toi, että sä annat sen kräpätä sua. I think that's a beach. Yep. What a beach! A gigantic beach. Ei vetänyt sitä loppua asti. Ei taaskaan. Sit se trollas mua. I'm getting trolled. Vahingossa buffasin mun asetta. Jos tossa vaan saa niinku huonon alun, niin tosta on tosi vaikea koittaa palata enää sen jälkeen. Miten toi nyt koko ajan osuu muu? No hyvä, teet yhden virheen, se on sit siinä. Fuck up once and you're donezo.
You bitch! No! Fuck! Come on! Not like this. Kyllä tässä on niinku omat tipponsa, että en mä tähän suoranaisesti Souls-kopioksi sanoiks. Tässä on niinku ihan selkeesti, mutta se on tommoista niinku Diablo-tyylimaista loot-systeemiä ja niin eteenpäin. No en hiilannu, ei. Koska mä venasin, että sieltä tulisi uudestaan semmonen violetti pallo tai violetti systeemi. Ja sit mä oisin voinut hiilata. Mut sit sieltä tulikin ne nopeet puukot. Aika rohkea. Get toasted, lady. Fuck! I fucked it up. Totally fucked it up. Get the fuck out of here. Bitch ass motherfucker. Doskoi, motherfucker! Yeah, indeed.
Niin, siis se on, siis mulla on välillä niinku ihan jäätäviä vaikeuksia jokin tosi yksinkertaisiin bosseihin. Vaikka Souls-pelejä, esimerkiksi niinku kolmoessa, se oli se, tota, mikä selvetti se nyt olikaan? Se oli se armori, mikä tulee siellä melkein ennen sitä viimeistä mestaa. Semmoinen niinku, se on super helppo bossi loppupeleissä, mutta sitten, niin Dragon Slayer armori. Mun meni siihen niinku tunteja. Ja sitten moni muu semmoinen bossi, mikä oli niinku esimerkiksi se tota se salainen bossi, mikä oli siellä, mikä on se, mikä on se näkymätön vauva. Mä menin sen ensimmäisellä kerralla silloin striimissä suoraan ensimmäisellä yrityksellä. Välillä tulee tommosia niinku. Välillä pystyy vetämään ihan niinku virtuoosisuorituksia. Välillä kuusta kaiken. いや、誠に片付けない。槍には自信があったが、毛量の類とは戦ったことがござらぬゆえ、遅れを取り申した。 Who are you? Well, alrighty then. Possessed by Fusei Uji. Via Spirit Division. Tää on joku sielulehmä. Deep within the cave lay a realm ruled by Yokai Queen. Using her beautiful body, Ino Enma enchant young men into their lair to feast on their blood. William defeats her and rescues Nagamasa. He seems friendly but can't pronounce William's name for the life of him. No, aika yllättävää. Soul match. Now twilight can fall. The fuck? You can obtain the Mark of the Strong from PlayStation Store. Jee, yeah, lisää beta DLC:t, mitä saa ilmaiseksi, koska pelaa beta. Only the mightiest samurai can herber de derb de derb de derb. Good for you. Good for me. Good for us. Hyvä me. Mission level 30. Ja se on taas submissioni, vähän niinku tää oli sub. Okei, toi on nyt Twilight Mission. Tääkin on Twilight, mä sanon kaikki. Niin tääkin on Twilight Mission, mä varmaan saan sitä. Koska se on 20. Häh? En mä tiedä. Tää on niinku samoja mestoja, mutta tää on sit niinku eri tehtäviä. Ne on sit jotain haista paska tota versioita sit ilmeisesti näistä normihommista. This is a high-risk, high-reward Twilight mission. Enemies are stronger, but you also have the chance to obtain strong equipment. You can only play a Twilight mission when Twilight comes. Well, alrighty then. Irasshai! Kyllä tässä vielä pelaamista löytyy, että kyllä tästä, mä veikkaan, että tästä vielä pari striimiä saadaan irti. Ehkä. And cannon, I'm saanut sen. Familiarit tippuu alas. Kaikki tippuu alas, what? No on se niinku huomattavasti isommalla levelillä, mut. Why would I do that? Mä en mä halu lukea mitään helppiä nyt. Striimi on mennyt jo yli 2 tuntia. Voi seuraava kerran aloittaa striimistä tosta.
tosta tilanteesta. Sit voisi ehkä tutustua vähän tohon blacksmith-systeemiin ja ehkä tehdäkin jotain fiksua. Oh. Koushi Bushava Production. Kyllä. Huikeet shitti. Olen Ug, olen puhunut. Geralt olisi kyllä hoitanut tonkin bossin paljon helpommin. Tos vaan ekaks pannusta ja sen jälkeen todennäköisesti. Ja mä tehnyt siitä jonkun rintamavaifun ja se olisi jäänyt hengaamaan tonne luolaan sitten venaamaan, milloin Geralt tulee takaisin. Joskus kerran 200 vuodessa. It's fine. Semmot settiä. Meinaisin sanoa, että minkään katsoa YouTube-videoita, mutta ilmeisesti niitä ei voi katsoa, kun ne on blokattu. Ei kaikki, mutta tämän päivän YouTube-video on blokattu. Semmosta se on. Katsellaan huomenissa taas. Palaamme astialle. Enipeli.com